Moikka YouTube! Menin Voitte olla varmoja, että me kyllä kokeillaan. Me kokeillaan sitä uutta updatea. Ensin otetaan kaikki jutut vaan. Reppalataan noin ansat ennes. Mä oon saanut sosikaaleja. Addataan kamuuks. Ei tässä ole muutakaan tekemistä. Uusia ilmoituksia. Blää. Mut nyt me lähdetään ajelemaan sillä veneellä. Onhan tätä päivitystä nyt sen verran kehuttu, että pitää tätä nyt ehdottomasti kokeilla. Meikäläisenkin. Mä en oo kattonut tästä kyllä sen enempää videota. Ihan ensimmäisenä en varmana Vinissä kemeillä idioottiko olet. Nyt yksi. Mitä tämä tekee? Kuka hemmetti sinä oot? Meikäläisen paikka. No spessu aplitet. No annetaan sitten barbaareille joku hemmetin rakevoima. Mä haluan nähdä mitä muita truppeja täällä on saatavina. Me otetaan noita sekunteja sen verran. Eihän nyt kukaan rupea tuo mitään kemmejä käyttämään. Voit ehkä idiootit. Varsinkin kun sulla on noin normipeisin kemit käytössä. Saaks näitä removattua? Mitä tapahtuu jos tän remoa? Vanhan barbaarin stauwe. Jaa, find now. Mä en yhtään tiedä mitä tässä. Ai, Ripakko vastaa Master Jinny. Niin, tää on vielä mun vanha akkontti. No niin, Mulla tulee näistä mieleen vaan elite-barbaarit, koska niinku nopeampia kuin normibarbaarit ja piikkikypärät. Siis näistä tulee mieleen vaan yksi asia, elite-barbaarit. Ja se oli siinä. Siis, mistä tuntuu näin helpolta? Ei se perusbassin aloittaminen ollut niin helppoa. Opponentti on hyökkäämässä. Okei, kiva. Returnataan kotiin. Lässyn. Heivatteko mä oon Englannissa? Hei, mitä sä nyt? Jaa, se säilytyykin noin nopeita. Mä en estä. Nyt mä haluun nähdä nää uudet truupit. Super Pekka. Hetkonen. Clash Royale ehdotettiin Mega Pekka. Onks tää nyt tavallaan se? Nightwitch! Siis mitä hemmettiä? Bomber! Babe Dragon, tähän on sama. Kanon. No ihan sama. Lähetään findaamaan joku hieno basee. Surprise! Noin, barbaarit. No barbaarithan on paljon tehokkaampia kun näillä on tää kirves. No, ja nää on paljon nopeampia.
Näistä kirvesbarbareista tulee mieleen ihan lumberjacki. Mun on nyt kyllä pakko sanoa, tähän uuteen peissiin on kyllä otettu inspiraatio aika paljon Clash Royalesta. Ja tää battle systemikin muistuttaa vähän niinku sitä, koska se on niinku, vähän niinku tappelu. Mitä? Eikö toi ole voittanut mun peissiä? Mitä hemmettiä on tapahtunut? Tää playerihan on ollut täysni idiootti. Oikeesti, mä en voi uskoa, että se on hävinnyt mun peissille. Aika höpsö jätkä. Tai... En mä nyt finnaa ketään. Mä menen kattoo, että mikä klaimataan täältä. Ei. Nää kolikot on hienon näköisiä. Megamind Quartposti Spring. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? No ihan sama, minnehän täällä laittaisi? Miten päin tää jos tää nyt tulee niinku tästä näin, niin törmääks se niinku vaan tohon? Mä oon niin pihalla näistä pelin uusista asioista, että että. Kyllä osaakin ihminen olla pihalla. Mistä näitä barbareita tänne koko ajan späynää? Pääskö vaan... Jaa. Kerätään sitten rahaa. Taas näitä helppoja kyllä. Eliittibarbaarit, ei kun lumperi-barbaarit, mitä te olettekaan. Tähän on niin paljon otettu inspiraatio Clash Royalesta tähän uuteen beissiin. Hoja. Tyhmät barbaarit, eikö ole muuta tekemistä kuin hakata sitä boom! Mun truppen training. Mitähän tapahtuu, jos mä saan 3 noita hiivatin kirveen kuvia? No findataanpa nytten. Voittoja. Ole hölmöpelaaja ja häviä minulle, että minä saan minun palkintoni. Hohoja. Mä vaan tässä makoilen mun sängyllä ja sit pelaan tätä. Tosi hauskaa. Sori tää epäselvä fasekamera, se tulee paranemaan sitten kunhan mulla on. Mä saan sen mun perhanan kameran. Toi on hyvä kun toi automaatti trainaa. Maksaks sä? Barbaarit ees.
Arsukuinistaue. On niin pihalla. Vois käydä siellä normipaseessa. Ketään toi pase kiinnostaa. Se kohta vaan kaikki jostain. Meitä ainakin. Onko täällä muuttunut mikään? No eipä juurikaan. Eli kaikki uppotat, että jahas meillä on kemiboksi. Onks toinenkin? Herra Jumala, nyt äkkiä päivittämään se Pekka parraksi! Pekka! Hashtag Ripan hulluuskohtaus. Pekka! Valli päivitetään! Saako tehon? Ei saa ihan tehota. No niin, kemiboksi, mä luotan suhun. Nyt tössötään kaikki eliksiirit ja kollit, kun sitä kerran tuli noin paljon. Eikä meillä ole mitään tekemistä tuolla täällä peisissäkään. Paitsi jos me vindataan vähän hyökältä jotain. Ai niin, tyypit. Kertokaa kommenteissa, haluatteko te tätä päivitettyä Clash of Clansia lisää. Koska no mun mielestä on ainakin ihan kiinnostava peli. Ja nyt kun mä saan Pekka siinä normipeisissä. Niin kertokaa oikein, että haluatteko tätä Clash of Clansia. Nimittäin sitä mä voin oikein kyllä tehdä. Voi vatti se voittaa. Drav on hiivadin ärsyttävää. Menettääks tässä höökissä mitään? Ai, nyt saattaa kyllä vähän lötsää noin mun trofit. No mitä työ? Idiots barbaarit. Nyt minä häviän teidän takia, kun niin hölmöitä lähettää sinne. Yksi juoksuosi. Miksei teokset ole kanunalle? On nää Clash of Clansin barbaarit niin mestareita. Ja tää voittaa mut tietysti. No niin, heippa. No vitsi, en mä vielä lopeta. Mä katson, mitä täällä edes voi tehdä. Battle Masein. Paljon tässä on maksanut. Mitä mä voin oikeasti edes tehdä? Mitä mä voin... Kertokaa oikeesti, että mitä mä voin tehdä tässä, kun ei mulla oo mitään nostettavaa, ei mitään. Mä voin tehdä vallireunustan. Montako tuhatta kappaletta näitä vallejakin saapi? No niin, nyt mun peissiin pitäisi olla vähän hankalampi höökiä. Eli nyt jos me koetettais sitä. Leon vastaan Ripakko. Tulee ne vanhat hyvät ajat mieleen, kun kyseessä on kuitenkin Ripakko käyttäjä. Mä voisin veikata, että mä saatan voittaa tämän Unbuildit. Tähän on tullut näitä trofeja, ei kun näitä adventimisia. Mitä nämä palkinnot nyt olevina onkaan? Barbaarit!